No niin, ja oikein hyvä ilta, kun tuolta Skotikatsauksiin. Nyt ollaan noin 15 minuuttia myöhässä, pahoittelen siitä. Mutta tosiaan tänään meillä on, en muista mones päivä tätä League of Legends seasonia. Olisikohan se kolmas vai neljäs päivä? No, anyways. Mennään katsomaan, onko tänään mitään uutta kontenttia heti, kun tää peli päästään sisään. Tää peli on tänään ollut taas vähän silleen, ei oo ihan niin pahasti ollut jyntässä kuin tossa aikaisemmin, mutta ei kyllä ihan oo ollut semmoinen kovin hyvin voiva tänään myöskään, että hyvin paljon heittänyt taas pihalle ja jne. Mutta toivottavasti on nyt fiksattu. Ja näyttää siltä, että täällä objekteissa ei ainakaan oo yhtään mitään, niin kuin ei ookaan. Entäs sitten meidän evolutionit? Mä en muista, onko tullut kolmatta jo, mutta no, nyt ei ainakaan tullut mitään uutta, joten itse asiassa taisiko olla League 1 Tots Plus Upgrade, ja sitten oli vielä, olikohan sitä Midfielder Plus, niin siinä on kolme, eikö ookin. Ne taisi olla ne uudet, mitä tässä League 1 Totsin aikana tulee. Joten, meillä jää sitä pelkästään SPC-osio, ja mennään katsomaan, että onko täällä mitään kivaa. Ja Daily Login löytyy ainakin, ja nyt löytyy sitä ikonipikkikin, mikä eilen näkyy tuolla Footpinissa jo. Tässä oli vissi jotain ongelmia, että sieltä tuli base-ikoneita jossain kohtaa, joten sen takia otettiin sitä pois. Ja sitten meillä on Alexandre Lacazette, ja oikeet muistaa hänet nimellä Alexandre Lacazette. Lacazette oli aikoinaan aivan huikea lappu, ja siihen päälle tällä on Foot-historian yksi hulluimpia tiimoita season-lappuja. Voidaan se katsoa tuossa kohta sitten, kun mennään chiigailemaan tätä näin lähemmin, mutta 4 tähän skillit, 5 tähän weak foot, high 95, pace 93, shooting 89, passing 93, dribbling 90, physical, power shot, first touch plus ja incisive pass plus. Vähän jännä toi incisive pass strikerilla, mutta alright. First touch ei ole ihan mikään omia suosikki playstyleja myöskään, mutta se toimii ihan hyvin tietyissä, jos sitä niinku osaa käyttää hyväksi, niin se on siinä ihan jees. Mutta pace loistava, shooting loistava avainosa-alueella, passing myöskin ihan yllättävän hyvä strikerille, dribbling todella tasainen, ei mitään huonoa siellä, physical myöskin ihan ok, stamina saisi vähän isompi olla, mutta eikä nyt ikään maailman ison ongelma ole. Finish shot, ja jees, chip shot, power shot, pinged pass, technical, first touch, press proven ja airi all. Ja mä oisin kyllä vähän toivonut, että tällä olisi ollut just jotain quicksteppiä tämmöisenä harmaana tai jotain niin kuin muuta. Nämä playstylit ei ihan älyttömästi mua sytytä, siis tämä finish shot tavallinen ihan kiva, technical ihan, niin kuin ihan kiva, mutta first touch plus tavallisessa pelaamisessa ei kauhean paljon mitään hyötyä. Pinged päästä kaikkerilla, onko mitään hyötyä? Mä väittäisin, että ei kauheammin. Ja power shot siihen päälle, niin on myöskin vähän semmoinen, että ei siinä niinku, ei tää mitenkään välttämätön ja ei mitenkään mun mielestä erityisen hyväkään. Et ihan niinku, siis power shotilla pystyy tähän siisteitä asioita, pystyy tähän ja maaleja. Mutta kyllä mieluummin ottaisin tähän jonkun muun. Eli kun mielestäni nämä playstyle plusit, mitkä on kovin kummoiset, mutta statsit on todella kovat. Siitä ei pääse yhtään mihinkään. 5 squadia vaatii. Ja mitä se sitten vaatii? Alright, failed to join game session. Kiva, mä koitin joinata SBCn. Anteeksi, ei jaa, että tämmöstä menin tekemään. Mä en niin kuin tajua, miten tuommoinen ilmoitus voi tullakaan, kun tekee pelkästään SBCtä, kun ei tässä koiteta edes mihinkään peliin mennä. Ja päästäänkö me nyt sitten takaisin tänne Ultimate-tiimiin koskaan? Mulla on vähän tietynlainen epäilys, koska kato, päästä yllättävän nopeasti vielä. Yllättävää. Ja josko nyt me päästäisiin katsomaan sitten, että paljon se oikein vaatii. Lacazette, come on, päästäis meiltä nyt tähän. No niin, kiitos. 87, 88, 90 ja 90. Näillä nykyisillä hinnoilla ja tiemotti seasoneita, kun saa helposti, niin nämä squadit ei niin paljon maksa. Eikä ole niin paha, että nämä vaatii näin paljon. Ja Lacazette, siis noi playstylit vähän häiritsee mua, mutta sen statsit on kyllä todella kovat, eli jos jengi kaipaa jostain jotain kunnon uutta strikeria, niin miksipä ei sitten antaisi chanssia tälle. Mutta ei mikään, siis ei mikään mun mielestä niin kuin A-tierin SPC, mutta ei myöskään mikään niin kuin semmonen bottom-tier SPC, ikään semmonen ihan jees SPC mun mielestä. Tää voi olla in-gameissa todella hyvä, mutta mun oma huolenaihe on nimenomaan noi playstylit. Mutta joo, mennään katsomaan mitä muuta meillä tänään täällä on. Vai onko meillä yhtään mitään? Meillä on 83x10 löytyy. 84 player pickkejä löytyy myöskin, että saa kolme tehtyä. Touch challengea
Ja sitten on tämä kansi 1x5, Liku 1, D1 upgrade niin ihan oikeasti. Tämä on kyllä siis, tämä on kyllä siis oikeasti maailman huonoin SBC. What FC Challenge, 82 player pick, and I feel repeatable, okay, mitäs nämä vaatii? Nämä vaatii, okei, okay. Alright, kaksi rare pelaajaa ja loput kommoneita. Mä oletin, että tämä vaatisi niinku tyyli jotain 6 rare pelaajaa, mutta tämä vaatii pelkästään 2, mikä on aika vähän. Mielenkiintoista. Ja mulla ei tällä hetkellä kauhean paljon rare-pelaajia sen takia, koska mä oon tehnyt noita yksi premium-uppeja, mitkä on kyllä ihan hyviä annellut noita totseja. Mä tähdisin, mä menit kauhean paljon tehnyt, mutta ihan hyvin anto kuitenkin. Ja katsotaan yksi tämmönen pikki tässä nopeasti. Ja no sieltä tulee 282 tai 183, mutta musta tuntuu, että näitä tulee tehtyä kyllä aika paljon. Mä voisin kuvitella, että näistä kyllä väkisin tulee noita tiimoita siis näitä edes jokseenkin. Joka on ihan siistiä. Ja mitään muuta meillä sitten ei täällä taida olla, joten mennään avaamaan tämän päivän paketit. Meillä on tänään ihan mukavasti noita paketteja vielä sitten näköjään avattavissa, joten katsotaan mitä me sieltä sitten saadaan. Ja näin saatiin viimeinkin tehtyä kaikki SPC saakeli. Mä pääsin kehumaan Eijalta siitä, että ei tää nyt ihan niin pahasti jyntässä ollut tää peli, mutta ei saakeli, tää heitti mut joku 7 kertaa ulos Ultimate Teamista, kun mä koitin tätä SPCtä tehdä. Plus sitten miljoona kertaa tuli jotain viekättä, ja sitten noin saakelin kasinille pikitan tänne saakelin bronssipaketteja. Mä ottaisin mieluummin ei mitään niistä takaisin kuin näitä saakelin bronssipaketteja. Mutta jätetään valittaminen siksi ja keskitytään nyt näihin paketteihin. Niin tosiaan täällä oli nämä pikitkin, eli 3 kasinille plus pikkejä. Nämä vaatii pelkästään kultapelaajia, mikä oli omalta oli ihan coolia. Mutta sitten taas toisaalta näytän niitä bronssipaketteja takaisin sen kauhean läjän, niin Ei jatkoon, mutta katsotaan, meneekö nämä pikit itsessään jatkoon. Ensimmäistä 285 ja 184, ei kovin optimaalinen. Toinen pikki, olisiko sinistä, how about? No ei sinistä, mutta se tulee Bergnagard Silva, ja muistaisin, että mulla oli tradeable Bergnagard Silva. Kyllä, nice, kelpaa. Ja viimeinen pikki. Kokeillaan uudestaan. Tämä on kyllä just tätä. Mä en tiedä, miten tämä voi olla tämmöistä, että välillä tämä niinku toimii, välillä tämä ei toimi. Välillä toimii, välillä ei toimi. Välillä toimii, ei toimi, toimii, ei toimi, toimii, ei toimi. En tiedä, mikä tässä on. Ja no, en kyllä missä sano mitään siitä, että se ei toiminut. Alright. No, I guess. Toivottavasti joku teistä sai noista pikeistä sitten jotain hyvää. Toi kasikin nyt, no, se nyt on parempi kuin ei mitään, mutta jotain sinertäväästä kyllä olisi niistäkin sitten toivonut, mutta ei aina toiveisiin vastata. Ja kuten joku viisas mies on sanonut aikaisemmin ja mitä meikäläinen kuitenkin toistaa tällä kanavalla, niin you get what you get and you don't get upset. Ja näillä teeseillä mennään sitten eteenpäin. Ja niin väsynyttä juttua tällä hetkellä. Mulla meni ihan kokonaan flow tämän videon tekemisestä ja sieltä tulee 87 Manuel Neuer, että no mä kyllä heitän sen exchangeen. Mutta siis joo, se mitä olin sanomassa, niin tästä koko videon tekemisestä niin se flow yleensä niinku koittaa vähän niinku haippaa, että esitään niinku tätä videoa tekee ja silleen kekään niinku sen valmiina käyttämään ne kaikki sosiaaliset akut tähän videon tykittämiseen. Meikä näin, mikä on sosiaalisia ihminen, mä tykkään olla omassa kauhassa ja tälleen näin. Niin että videojen tekeminen on aina semmoinen omanlainen haaste ja semmoinen valmistautuminen näihin. Mutta sitten kun tähän keskelle video tulee semmoinen 20 minuutin tauko, kun näitä SPC:tä tekee, vaikkakin silloin kun noi lagaa älyttömästi heittää ulos, niin siitä menee se flow samantien ja se ehtii laskee ne energiatasot alaspäin. Joten siitä on aina sitten vaikea saada takaisin kiinni. Mutta tosiaan tein myöskin tuon SPC:n palikkatestin, eli no, ehkä IQ-testi sinänsä on niinku se sopivin nimitelmä tolle SPC:lle 85 totsilla ja 83 squadi, että saa tuonne 5 pelaajan Ligue 1 paketin, mikä on mielestäni siis aivan surkea SPC, mutta ihan vaan kontentin takia mä nyt tein sen. Ja no ehkä sen takia mä tein sen, koska mä en oo mikään fiksuin ihminen, niin sen takia niinku mä menin tähän EA:n ansaan. Mutta katsotaan. Joo, ei sinistä. Hienoa. Hyvä. Mahtavaa. Ja sehän tulee 284, lämmittää mieltä oikein isosti, vaikka kun ne menetään vielä tuonne Quixeliin, niin tein tosi paljon, sain takaisin käytännössä 381 pelaajaa, niin se on ihan bueno. Mutta sitten meillä on 383 jäljellä, ja mitä mä oon avannut näitä nyt, 6
6 kappaletta tähän mennessä, ja 5 niistä ei ole tullut yhtäkään totsia, mutta 1 tuli 2 totsia. Joten toivotaan, että tänään näistä antelisi noita sinisiä jokaisesta ensimmäisestä jäänäkannana. Tai sitten voisi olla semmoinen paketti, missä olisi vaikka 3 tiimattia, siis näin sekin olisi ihan kova. Ja täällä ei ole edes yhtäkään 8-5. All right, aivan niin kuin aivan liekeissä nämä paketit tällä hetkellä. Ja toinen, annapas nyt sitten jotain sieltä. Ei sinistä ei sieltä ainakaan tuu. Englanti sekä ei kyllä lupaa ikinä yhtään hyvää. Ja wow, 8-5 saatiin. 1-8-5. Wow, wow. Nyt alkaa olla kyllä aivan liian liekeissä nämä paketit. Nyt jakele näin paljon. Nyt ihan niin kuin hövelillä päällä nämä paketit, kun antaa näin kovasti näitä nostoja täältä näin. Sitten viimeinen 8-3-10. Tästä ei kyllä enää voi tulla mitään hyvää, kun ne 2 aikaisempaa oli niin hyviä. Ja viimeisestä, joo, ei tältäkään sitä mitään tuu. Ja se on Tonali. Oho! Auto Volkaunti, jumaleis, nekasta 8-4, tokasta 8-5 ja vikasta 8-6. Aivan crazy paketit, niin kuin miten voi jaella näin paljon? Ei voi kyllä odottaa paketeista enää mitään koko lopputotsiin, kun näin kovia nostoja noista sai. Mutta mennään katsomaan nyt sitä lakasetteja sitten. Ja ihmettelemään. Otetaan teidät mukaan teiltä näin ikkäästi. Ja tosiaan. Alexander Lacazette, 59% dislikeja saanut, eli en ole näkeen ihan itse näiden ajatuksien kanssa, että vähän kyllä pettymykseltä ehkä tämä lappu näyttää, mutta ei se nyt ikään huonoin silti ole, niin kuin, no 0.5 tuosta lapusta, siis ei statsien puolesta näyttää niin hyvältä, mutta playstarien puolesta ei, mutta Lacazette, tosiaan, mä puhuinkin siitä, kaikkein oikein yhdestä pökähemmistä lapusta, mitä tää on saanut, ja se oli aikoinaan täällä näin FIFA 17 asti, milloin sillä oli oikeastaan ihan huikea kausi, kuten näkyy niin spessulappuja paljon, niin silloin sillä oli 96 pace, 98 dribbling, 97 shooting, 94 passing, 94 physical, niin kuin god damn. Ja mä omalla tavalla toivoisin, että jos ne toisi jonkun SPC:n tämmöisestä vanhasta niin kuin pelaajasta, niin kuin okei, toi ei ole mikään flashback-lappu, vaan toi on ihan niin kuin tämän kauden otteesta, mutta että kuitenkin vähän niin kuin silleen, kun niin kuin Lacazettekin niin kuin omalla tavalla sellainen fanien suosikki, niin olisiko se nyt liikaa vaadittu, että olisi vähän enemmän tehnyt sitä pakemaa, vähän olisi lisää niin kuin antanut tälle mehustusta, mutta no, ei kai sitä kaikkea aina voi saada. Mutta mikä mulle tulee saman tien mieleen on Havak ehdottomasti, antaa 99 pacein, 98 shootingin, niin nostaa vielä fysikaalia ylöspäin. Näyttää todella laadukkaalta, ihan sama vaikka on heikot playstylit, niin tää todennäköisesti on silti hyvä pelaamaan, tai hyvä pelaamaan, hyvä in-gameissa, mutta mä en nyt ihan niin kuin, mä en ihan näistä playstyleista kyllä en syty yhtään. Nämä playstylit on vähän semmoisia, että ne ei oikein niin kuin edistä tämän pelaajan niin kuin pelaamista oikeastaan millään tavalla, että ainoastaan niin kuin toi power shot vähäsen, first touch niinku todella vähäsen, pinged pass, mä en näe mitään hyötyä strikeilla pinged passista. Finish shot tavallinen, niinku, joo se on kiva, laatikon sisältä laittaa joku finesse sisään, chip shotille ei tee mitään, technical tavallinen, niinku, I guess, aerial niinku, myöskin I guess, ihan kivat, mutta niin, en tiedä, mun mielestä nää playstylet vaan niinku, pilata lapun. Mun mielestä on muuten aivan huikea näköinen lappu, mutta playstylet vaan niinku, pilataan, mutta siinä meillä taisi sitten niin kuin tämän päivän kontsa olla, ei mitään sen ihmeellisempää sen täällä ollut. Ja no, en tiedä, meneekö Lacazette tekoon, kommentoikaa jos menee, ja muutenkin saa kommentoida jotain, jos on jotain kommentoita vaan. Sekä myöskin, jos saatte jotain hyviä nostoja, niin kommentoikaa alle. Ja joo, ehkä mulla tähän videoon mitään muuta. Hyvin paljon kiitos katsomisesta, ja minä kyllä taas uutta kontenttia. Kiitos katsomisesta, ja hei.